Herra kenraali, olen palannut teidät. No niin, nyt olisi nämä kernaboksit tulostettu. Eli omavalusylinterin kaikista vaikein osuus on tehty. Tulosti huusi lähes yötä päivää jonkun 2 viikkoa. Jos tää osaisi puhua ja siltä kysyisi, että mikä on mielipide kernaboksien tulostamisesta, niin se varmaan sanoisi, että ei enää ikinä. Ja sitten täällä on varmaan puoli kiloa kaikkia susikappaleita. Mä aina tulosti yhden ja sitten saatoin huomata, että siinä on jotakin vikkaa ja sitten piti vähän muuttaa sitä ja tulostaa uusi. Tässä on yhteensä 25 erillistä kappaletta. Ja sitten näitä huuhtelubokseja pitää tehdä vielä muutama lisää niille erimallisille sylintereille. Tulostus sielläkin on kyllä ihmeellisen hyvä. Tuo tulosti on jonkun 5 vuotta vanha. 0,15 leijeri. Tällä boksilla tehdään semmoinen keskisylinterikerna ja siihen sitten kiinnitetään ne kanavakernat. Ja viimeksi mulla oli vaikeuksia siinä kesti tosi kauan kiinnittää ne kanavakernat oikeaan kohtaan. Niin nyt mä oon ratkaissut se. Tähän tulee tämmöiset palaset kiinni. Niin tämä ei mene tänne. Tuossa oli virhe. Tuosta pitää sahata vähän pois. Ja sitten tänne sisään menee tämmönen. Joo niin, tämä olisi pitänyt laittaa ensin. Ei itekään osaa kasata tätä enää. Ja sitten tänne päälle kuuluu vielä tämmönen tappi. Ja näillä palasilla pitäisi saada aikaa semmoset loveet siihen kernaan. Ja sitten näissä huuhtelukernoissa saa semmoset vastaavat palikat, mitkä menee sinne kolloon. Niin sillä ne pitäisi saada helposti kohistettua. Ja sitten näillä tehdään vesitilan kerno. Tosin nämä kappaleet pitää tulostaa vielä uudestaan. Sitten siihen kuuluu nämä irtopalaset. Näillä tehdään semmoset 6 koloa sinne, mistä tulee niiden kannenpulttien paikat ja semmoset kanavat, mistä se vesi pääsee. Ja sitten tästä tulee pakokanavan jäähytysvaippa. Ja sitten tämä keskikartio tekee sellaisen tilaa siihen, että siihen voidaan sitten kiinnittää tämä keskiputkikerno. Eli viimeksi se oli vähän semmoista taiteilua kasata se kernopaketti, mutta nyt sen pitäisi olla semmoinen hyvinkin helposti kasattava. Näitä pitäisi pystyä tekemään nyt melkein sarjatuotantona. Niin joo, ja sitten mä koitin vähän kitata ja maalata joitakin näistä. Mutta jäi tänne silti näitä tulostussiläkiä. Näitä pitäisi aika paljon hiua. Tää pakokerno on ehkä kaikkein hankalin, kun se tahtoo jäädä kiinni tänne. Täältä luultavasti joutuu vielä hiomaan. No niin, ja nyt aloitetaan hiekkaleikit. Mä kokeilen ekana tehdä tämän keskiputkikerno. Ja nyt mulla on tämmöstä laminointiepoksia. Mä kokeilen käyttää tätä nyt sideaineena. Viimeksi mulla oli sitä normaalia epoksiliimaa, mutta se on aika kallista. Ja sitten se oli semmoista aika sitkiä ja tämän pitäisi olla liruumpaa, niin sen pitäisi sekoittua helpommin tuohon hiekkaan. Ja viimeksi mulla meni 1 sylinteri pilalle sen takia, kun se epoksi ei ollut sekoittunut kunnolla. Sinne hiekkaan oli jäänyt semmosia epoksipallaroita, niin siitä tuli sitten liikaa kaasua sinne tuli semmosia kuplia sinne sylinteriin. Niin nyt mä vielä lisäksi mä oon lämmittänyt tämän hiekan 50 asteeseen. Ja sitten mä myös lämmitän tätä epoksia, niin sitten sen pitäisi seota tosi hyvin tonne. Tämä on ehkä kaikkein kriittisen juttu, tämä epoksin määrä. Sitä pitää olla mahdollisimman vähän. Nyt mä koitan tehdä ekana semmosen prototyyppikerna. Mä pistän vaan 1,5% tätä epoksia sinne. Ja epoksin pohja-annetta laitetaan vaivaiset 1,56 grammaa. Oho, nyt tuli jo liikaa. 1,9. Ja kovetinta 0,7 grammaa.
Otan kyllä niin vähän, että saako tuota edes sekoitettua. Taitaa suuri osa jäädä tähän muoviin. No niin, ja osa valuu nyt tänne purkin pohjalle. No niin, sehän epäonnistui. Sitä olisi jäänyt liikaa tänne pohjalle ja sitten täällä oli vielä joku vesipisara. No, mutta eipä hosuta. Tämä sylinterin teko on niin tarkka homma, siinä ei saa missään tehdä virhettä. Nyt kokeillaan sekoittaa tuplamääräistä epoksia ja sitten mä kaajan tästä sitä pois sen verran kun tarvii. No niin, ja nyt sitä valluu tuohon vaakalle. Ei, on tämä vaikeet. No niin, olisiko juomotelökin pohja? Niin, sitä tuli 4,8. Paska. No niin, ja sitten kaadetaan hiekasekkaan 2,3 grammaa. Hiekka on toki ehtinyt jo vähän jäähtyä. Ja sitten sekoitetaan. Joo, kyllä se nyt leviää sinne huomattavasti paremmin, kun se on tuommoista juoksevampaa. Näyttää, että se on kokonaan levinnyt ja näyttää melkein, että ihan niin kuin se olisi liiankin märkä. Sillä tahamiellä epoksilla sai monta minuuttia tällä sekoittaa. Ja se ei siltikään näyttänyt leviävän kunnolla sinne. Mutta nyttenpä huomasin, että eihän tuota voi olla tarpeeksi. Ei tuo voi kyllä riittää tähän. Taas meni laskut pieleen. Mä katsoin sitten 3D-mallista, että paljonko tähän menee. Ja sitten muutin sen niin hiekan painoksi sillä, että litra hiekkaa on 1,6 kiloa. Mutta ei tuo voi riittää. Kyllä tää näköjään sittenkin riittää. No niin, eli tähän mä laitoin 1,5% epoksia. Ja tää tuntuu, että tästä on enemmän kuin tarpeeksi. Ja nyt noihin seuraaviin kernoihin mä koitan laittaa vain 1%. Mä teen nyt tässä vasta tämmösen prototyyppisarjan näitä. Mä kokeilen, että kestääkö nää kasassa sillä 1%. Mitä vähemmän sitä epoksia menee, niin sen luotettavampi se on, että siihen valluun ei tule mitään kaasuvikoja. Ja sitten mulla on kahdenlaista hiekkaa. Mulla on tämmöstä hienompaa puhallushiekkaa ja sitten tämmöstä tavallista, olisiko tää nyt sitten hiekkalaatikkohiekkaa. Tää on vähän karkeampaa. Niin tuohon keskiputkikernaan mä käytin pelkästään tää karki ja kun tästä tulee vähän huokosempaa, niin se kaasu pääsee kulkemaan sillä sisällä paremmin. Mutta noihin kanavakernoihin mä laitan sekkaan 30% tätä hienompaa hiekkaa, niin niihin tulee sitten vähän sileämpi pinta. No niin, nyt kokeillaan avata tämä, missä oli 1,5% epoksia. Tässä oli vähän ongelmia, kun se oli tosi vaikea täyttää tältä alhaalta. Sitä ei päässyt niinku tamppaamaan oikein mistään. Mun pitää vielä muokata tätä, että
Tähän tulee semmoset reijät, mistä sitä mahtuu tökkimään. Se näyttää ihan hyvältä. Näyttää just siltä, miltä pitääkin. Tuokaan ei oo paha. Tää on se vielä vähän tahaamia. Voi ei, se halakes. No niin, taas piti mennä kiirehtiin. Ei se ole vielä kovettunut. No niin, aamulla hyppäsi heti ylös aukaisemaan tämä. Ja lähti jopa ehejänä irti. Mutta se oli sen verran tiukassa, että hajosi tää muottilaatikko. Tuosta pitäisi vahvistaa pikkusen. Ja pitää vissiin hiua täältä sisältä, ettei se tartu siihen. Mutta tästä tuli kyllä lähes täydellinen. Tuolla on vaan joku kolo. Tuolta ei ole täytetty kunnolla. Ja katsotaanpa sitten huuhtelukerno. Mulla on tämmönen englantilainen toffee vasara. Tämä on aivan täydellinen koputtelemaan näitä. Näyttää aika täydelliseltä. Ainut vaan, että tämä reuna jää vähän röpöiseksi, kun siinä ei ole mitään seinää. Siinä ne muodot nyt on. P-kanavan koukku. Onko tämä 20 hepa salaisuus? No niin, ja meneekö se kiinni tähän? Ei mene ihan kokonaan. Tuolta pitää kaivertaa. Justiin tätä mä yritin välttää, että ei joutuisi kaivertamaan tuolta. Mutta se vissiin johtuu siitä, kun tämä ei ollut ihan perillä siellä. Ja sitten pakokanava. Tämä saattaa olla, että tää ei lähde ehjänä. No tämä onkin vähän lujeemassa kiinni. Vaatii vissiin lisää kittiä. Joo, tuolta halakes. No se ei onnistunut. Tuo on liian lujaasa tuolla. No, tämä ei ole mitenkään yllättävää. Sitä pitää hienosäätää. Mutta kyllähän tuo profiili näyttää ihan hyvältä tässä.
Oho. Nämä juttukin odotettua lujempaa. Voi harmi, sieltä on haleen. Ja tätä ei saa tuolta välistä pois, eikö saa? Ei tämä niin helposti sujunutkaan, mitä mä ajattelin. Tuoltakin on haleen. No se ei kestänyt. Tähän on varmaan pakko laittaa enemmän epoksia. Oi harmi. Tämä meni sitten niinku tähän. Pikkuruinen C-huuhtelu. Sillä on kolo tuossa. Kyllähän se menee siihen, mutta se on aika väliä. Pitäisi olla tiukempi, että se tulee oikeaan kohtaan. Tuotakin pitää parannella. No niin, huuhtelut onnistu hyvin. Siinä se nyt on. Ei tosi vielä lopulliset kernot, mutta periaatteessa kaiken pitäisi olla tästä kiinni. Nämä huuhtelukernot tekee ne kanavan muodot ja mikäli mä oon oikein ymmärtänyt, niin näihin kun saa maagiset kookerot oikein, niin silloin tykittää. Täytyy nyt toivoa, että tuo sitten on hyvä. Nyt tää A-huhtelun etureuna osoittaa reilusti poispäin tästä pakoaukosta. Tämän pitäisi olla kuulemma aika tärkeä. Ja sitten näiden aukkojen välissä on tää kolo sen takia, että se pääsee se metalli tänne, niin se sitten varmasti täyttyy tää väli tästä. No niin, nyt mä oon jonkun viikon tässä tehnyt näitä keernoja. Ja tämä osoittautuikin paljon vaikeammaksi, mitä mä muistelin. Se on hirviä hiasta sekoittaa tätä hiekkaa, kun mun pitää laittaa jokaiseen eri määräistä epoksia ja sitten näihin kanavakernoihin mä haluan laittaa 2 eri hiekkaa, että näihin saa silmän pinnan. En tiedä onko mitään hyötyä tehdä niin hankalasti, mutta mieluummin tässä pelaa varman päällä. Ja tätä pakoaukon kernaa ei mennyt saada millään ehejänä irti siitä. Mun piti tänne lisätä aika paljon kittiä ja sitten muokata näitä muotoja tässä. Mutta sitten lopullinen ratkaisu oli hiusvaha. Sillä kun vahas nämä, niin se epoksi ei enää tartu tähän muoviin. Ei se kovin lujaan tarttunut muutenkaan, mutta se oli se ratkaiseva, että millä se sai ehejänä irti ilman, että piti laittaa paljon sitä epoksia. Ja sitten tää vesitilan kerna tuotti hankaluuksia. Tätäkään ei saanut ehejänä irti ja sitten se aina tuosta katkesi. No sitten mä koitin korjata sen vaan liimaamalla. Tää on nyt liimattu sillä kernaliimalla kassaa. Mutta sitten mä tajusin, että tää liimasaama tässä estää sen, että se epoksikaasu ei pääse pois täältä. Se pääsee kyllä tästä pois, mutta siinä saattaa olla riski, että siinä tulee sitten liian tukalaa täällä. Ja sitten sitä kaasua pulupahtaa siihen metalliin. Niin tätä mä en vielä toistaiseksi saanut ehejänä irti siitä. Mutta nyt mulla on tässä viimeisin yritys, mitä on kitaattu ja hiottu ja sitten mä oon vahannut ne pinnat täältä. Katsotaanpa saisiko tämä nyt ehejänä. Voi ei halakes. On se vaikea. Voi ryökäle.
En tiedä, jos tekis vaan lisää tuota hiekkamassaa ja sillä massalla liimaisi se. Siitä se kaasu pääsisi ainakin läpi. No niin, nyt tein uuden versio. Tämä sisäosa on halkastu 3 osaan ja siellä on semmonen irrotettava palikka, mikä pitää vettää pois, niin sitten tämä pitäisi lähteä helposti. Katsotaanpa toimiiko. Tuolla välissä oli tämmönen Mersun merkki. Nyt tämä sisäosaan pitäisi lähteä helposti. Paitsi että sitä hiekkaa on mennyt tuonne urriin, niin ei tämä kyllä aivan täydellisesti toimi. Joo, jumissa se on. No niin. Jes, lopulta insinööri voittaa. No niin, nyt mulla olisi kaikki kärnät aika lailla tehty. Ja sitten mun pitäisi alkaa liimaamaan näitä yhteen. Ja tässä mä jo liimasin yhden setin. Ja mä luulin jo, että tää oli hyvä, mutta sitten kun mä katsoin tätä täältä alhaalta päin, niin mä huomasin, että tää pakokanava osoittaa niinkö vinnon tässä. Se ei ehkä siinä kamerassa näy. Se virhe ei ole kovin iso. Mutta mä en nyt halua, että näihin tulee yhtään virhettä, kun sitten se aiheuttaa sen, että mä sitten taas tiedän, että jos se ei olekaan tarpeeksi tehokas, niin sitten sitä taas miettii, että joo, siellä on kanava vinossa ja tulee pyörettä ja virtausnopeus laskee tai nousee liian isoksi. Ja sitten tässä oli myös toinen ongelma. Tämä vesitilan kerna upposi niin liian syvälle tähän. Tänne jäi liian pieni rako tähän pakokanavan päälle. Kun tuonne väliin pitää saada menemään se metalli, niin siinä pitää olla vähintään semmonen 2 millin rako. Mielellään vielä isompi. No tämän kyllä sai sitten sillään käsiin asettelemalla sopivasti. Nyt se on niinku suunnilleen oikein. Mutta se oli hirviä hiasta ja hankalaa ja sitten siinä kävisi taas niin, että mä en saisi sitä kaikkiin pyttyihin samaksi, että niihin tulisi eroja. Eli minä en kelepuuta vielä tätäkään. Ja sitten mä teen jälleen uuden systeemi. Eli tämä on nyt semmonen kassausjiki. Tähän laitetaan tää keskiputki. Ja sitten tuossa on ruuvi, millä se voi kiristää paikalle. Ja sitten tämä tukkee tätä pakokernaa. Niin tällä mä saan tämän pakokernan liimattua oikein tuohon. Ja sitten mä pystyn kohistamaan ne huuhtelut, että ne on kaikki suorassa. Ja sitten mun piti tehdä vielä yksi uusi tämmönen vesitilan muottikappale. Tässä on nyt vähän pienempi tämä osa, niin se tekee pienemmän reijän tähän. Niin sitten tämä jää ylemmäksi tässä ja sitten kun mä pyörittelen sitä, niin tuolta lähtee tuota hiekkaa, niin mä voin sillä lailla hienosäätää se etäisyö. Nyt sen pitäisi olla helppo liimata. Kun viimeksi se oli sillä, että se oli niinkö se heilu siinä. Mutta nyt mä voin vaan jättää se siihen oikeaan kohtaan kuivumaan. Hirvittävää säätö noissa kaikissa, mutta sitten kun nämä kaikki välykset on haettu kohdalle, niin sitten mä periaatteessa pystyn tuottamaan näitä kernoja aika helposti. No niin, ja nyt kokeillaan liimata yksi kernosetti. Jos viimeinkin saisi ensimmäisen onnistuneen setin. Ja tässä on kernoliimaa. En tiedä yhtään mistä tää on tehty. Mutta tää tarttuu tosi hyvin tähän hiekkaan ja sitten se kuivuu nopeasti. Ja sitten tietenkin tärkeimpänä tässä on se, että tästä ei tule mitään kaasuja. Tää on niinku sellaista keraamista liimaa, mikä ei palaa. Tätä sai Englannista tilattua semmosesta valuosa nettikaupasta. Mutta ne ei vissiin enää toimita ulkomaille tavaraa, kun yritin tilata lisää. Mutta kyllä tällä vielä muutaman pytyn tekee.
Sitten noissa huuhtelukanavissa nämä nurkat on aika terävät. Mutta jos oli liian hankala mallintaa niihin bokseihin semmosia pyöristyksiä näihin, niin mun pitää tälleen käsiin rapsuttamalla vähän pyöristää noita. Mä sain vinkkiä, että näiden kulmien ei kannata olla teräviä, kun siinä on se ilman rajakerros, niin näissä nurkissa ei oikeasti virtaa mitään, niin ne kannattaa pyöristää, niin sitten siinä ei tule niin paljon häviöitä. Virtauksen painehäviöitä kuulemma. Toisaalta näiden ikkunoiden kannattaa olla mahdollisimman kantikkat, niin näissä on sitten iso pinta-ala. Ja nyt tähän ei tietenkään pysy tässä. Mä laitan nää kumirenksulla kiinni. No niin, ja kumirenksu olisi pitänyt pujottaa ensimmäisenä tuolta alta. Vaikka on tää jiki, niin tää on silti ihan uskomattoman hankala. No niin, ja sitten pitää tähätä nämä kaikki kohille. Pitää olla aivan symmetrisesti ja toinen lisäpakoaukko ei saa olla korkeammalla kuin toinen. Ja tää pakoaukon liitoskohta pitää olla sillä, että tuolla on tasapaksu rako. Silloin mä tiedän, että tää kuluma on tässä oikea. Ja sitten viimeinen tarkastus. Tuntuu, että tästä on mahdoton saada täydelliseksi. No niin. Ja näin kävi. On tämä kyllä ihan uskomatonta säätyä. Se ei vieläkään voi onnistua. Tosin tämä kerran oli jo valmiiksi poikki tuosta. Mä olin sen kerran liimannut. No nyt ei kyllä enää hermo kestä. Nyt mä vaan liimaan tämä. Tulukot mitä tulee. Ei tuon pitäisi olla niin kriittinen paikka. No niin, nyt olisi tää ensimmäisen pytyn kernasetti valmis. Mutta nyt mä hoksasin, että mun ei kannata heti tehdä niitä kaikkia 3 pytyn kernoja. Kun mä en tiedä, että onnistuuko tämä etes. Kun nyt mulla on erilaista epoksia kuin viimeksi. Mulla oli viimeksi sellaista Piltemon liima-epoksia ja nyt on tommoista laminointiepoksia. Ja sitten sitä on vähemmän tässä hiekassa. Niin sitä ei oikein tiedä, että onnistuuko se. Se voi olla, että se epoksi ei välttämättä kestä, niin nämä saattaa murentua liian aikaisin sinne metallisekkaan. Niin mä kokeilen ensin tehdä vaan 1 pytyn ja sitten jos se onnistuu, niin mä teen ne loput 3. Ja nyt pitäisi sitten alkaa tekemään se päämuotti. Ja tässä olisi nyt ulkopuolen muottikappale. Siinä on nyt uusi logo ja sitten tässä on vaihdettava nimikyltti, joka ei nyt jostain syystä lähde irti. Elikkä ekana tehdään Mannerheim. Ja sitten mä saan sellaisen kuningasidean, miten mä pystyn tekemään nopeasti ne kaikki 3 muottia. Nyt normaalistihan se ulkomuotti tehdään sillä, että mä käytän sellaista savihiekkaa. Nämä muottikappaleet siis haudataan siihen hiekkaan ja näillä 2 kehällä tehdään se. Ja sitten se valetaan sinne se metalli. Mutta siinä on se huono puoli, että sitten kun se on valettu, niin se hiekka pitää murentaa uudestaan. Siinä on hirveä työ jauhaa se hiekka taas semmoiseksi
hienojakoiseksi ja sitten kostuttaa se uudestaan, että sillä voi tehdä uuden muotin. Niin nyt mä kokkelen tehdä sen ulkopuolen muotin myös tuolla epoksihiekalla. Ja sitten mä teen tämmöset uudenlaiset muottikehät, mitkä pystyy purkamaan. Näissä on tämmöset saranotapit täällä. Tämä pystyy tälleen aukaiseen. Niin mä teen sillä epoksihiekalla sen muotin ja sitten kun se on kovettunut, niin sitten mä pystyn vaan purkamaan nämä kehät pois tästä. Ja sitten mulla on se valmis hiekkaköntti, minne se metalli voi vallaa. Ja sitten mä voin etukäteen tehdä monta niitä muotteja ja sitten kerralla vallaa kaikki. Periaatteessa tämä säästää aikaa jopa päiviä, koska sitä ei millään ehtisi tehdä yhdessä illassa montaa niitä savihiekkamuotteja. Aina kun olisi valannut yhden, niin sitten pitäisi alkaa purkamaan se muotti ja jauhamaan taas sitä hiekkaa. Ja sitten pitäisi monta kertaa lämmittää se sulatusuuni. Siinä kestää ihan tolokuttoman kauan. Mutta mä en kumminkaan heti voi tehdä niitä kaikkia kolomia, kun mun pitää kokeilla, että toimiiko tää keernapaketti nyt. Että tuleeko sitten ensimmäisestä varmasti toimiva. Ja nyt tähän ulkomuottiin menee sitä epoksia vähän enemmän, niin mä ostin tämmöstä halvempaa valuepoksia. Se ei vale epoksia. En tiedä yhtään miten toimii. Katsoin vaan, että saa se kuivumisaika aika sopiva. Ja nyt mulla on tässä 3 kiloa hiekkaa. Sillä pitäisi pystyä tekemään tää ensimmäinen puoli. Ja nyt vaan sekoitetaan tuo epoksi ja sekoitetaan se tuonne hiekkaan. Joo, siihen tulee näitä palloja. Joutuu käsiin jauhamaan. Ja sitten mä käsittelen nämä kappaleet tämmöisellä vuokaspreillä. Kokeillaan estäisikö tämä sitä epoksia tarttumasta. No nyt on ainakin kunnon öljyt siinä. Ja sitten sinne tulee 2 tämmöistä puolipalloa. Näistä tulee semmoset kohistuspaikat siihen. Sillä että ne 2 puoliskoa pystyy sitten laittaa samalle kohtaa päällekkäin. No niin, ja sitten vaan hiekkaa tuonne. Nyt kyllä vähän epäilyttää tää vuokaspray. Siitä tuli yllättävän paljon öljyä. Tää epoksihiekka käyttäytyy vähän eri tavalla. Tämä ei näköjään oikein jää semmoiseksi tiiviiksi, vaan vaikka se on tampannut, niin sitten kun painaa jostain kohdasta, niin se liikkuu tällä aika laajalla alueella. Se savihiekka jää semmoiseksi tiiviiksi, kun se on tampannut. No, mutta tämä ei pitäisi haitata, kun tämä epoksihiekka pysyy tosi hyvin kasassa sitten, kun se on kuivunut. No niin, nyt tää on 3 tuntia jäämettynyt. Tää ei ole vielä ihan kovaa. Jos tähän painaa kovasti, niin siihen jää kuoppa. Mutta tämän pitäisi olla nyt riittävän kovaa, että se voi tehdä loppuun. Ja nyt otetaan nämä kohistuspallot pois. No niin, sehän lähti niinkö itestä. Aivan sairaan hyvin toimi tää rasva. Tosin todellinen testi on sitten, kun mä otan tämän pois. Eli nyt kun mä teen sen toisen puolen tähän päälle, niin se hiekka menee tähän kolloon ja sitten siihen tulee semmonen
Siihen tulee niinku semmonen liitos, että nämä pallot menee niinku vastakkain. Ja sitten laitetaan tää toinen rasvattu boksi tähän ja tänne tappi. Aivan mahtavaa. Ja sitten tähän toiseen puoliskoon tulee tämmöset kohistustapit. Ja tähän hiekan päälle tulee tää talkki, että se ei tartu tuohon alempaan hiekkaan. Ja sitten tulee syöttökanava, joka on erittäin tarkkaan mitoitettu sillä, että se metalli tulisi sopivaa vauhtia tähän, että siihen tulisi mahdollisimman vähän turbulenssia. No niin, ei ollut kovin helppo keissi irrottaa. Mutta lähti ehjän. Mutta nimikyltti jäi sinne. Saakohan sitä mitenkään pois? Kato sai. Jes, tämä näytti hetken aikaa jo pahalta. Mutta joku muu irrotusaine siihen pitää keksiä. Uskomatonta, että se oli niin lujassa. Vaikka nyt kun kokeilee, niin tää on tämmönen rasvanen. Ei tässä oo kiinni sitä hiekkaa.
No niin, ja sitten jännityksellä kokeilla, että meneekö nämä kernat tänne. Menne. Sopii niinkö nakuutettu. Mutta sitten tässä on semmonen huolenaihe, että tuolla ei saa olla liian iso rako tämä keerna ja tämä muotin välissä. Kun jos sitä rautaa pääsee vuotamaan tuosta tänne keerna sisään, niin silloin kyllä menee todennäköisesti pilalle. No niin, tässä on nyt valmis sylinterimuotti. Ja nyt kun nämä kehät on vapaana, niin mä voin tehdä lisää muotteja. Eli kohta alkaa sylinterien sarjatuotanto. En silti myy näitä. Tai no 5 tonnilla voin tehdä. No niin, eli nyt mulla on tässä niin sanotusti tehoainesosat. Eli tämä kuuluisa Singerin ompelukone. Mä siis silloin 2 vuotta sitten sulatin tämän jalaa. Mutta tämä itse ompelukoneen näköinen osa on vielä jäljellä. Ehkä se edellinen sylinteri ei siksi toiminut, kun se oli se jalaka eikä tää kone. Singeri tulee tikittämään vielä kerran. Ja kovalla äänellä. Ja sitten mulla on tässä toinen tehoainesosa. Eli kaverilla on semmonen Toyota Supra, jossa on 2 J100 moottori. Eli se varmaan maailman legendaarisia autoja. Ja se on nyt tehnyt siihen sen homman, mitä yleensä tuuppaa käymään. Eli vakio-osat on poistettu ja se on laittanut siihen isomman turbo. Ja se antoi mulle tämän vakion pakosarja. Eli tämän pitäisi olla Toyota alkuperäistä valua. Eli tästä jos mistä tulee tehuu. Ja tämän pitäisi olla siis valuurautaa. Tässä on ehkä häviävän pieni mahdollisuus, että se on jotakin valuuteräistä, mutta mä kokkelen porata siihen ja katsoa, että millaista lastua sitten tulee. Eli näistä sulatetaan nyt 3 hiipyttyä. Ja mä laitan jokaisen, mä leikkaan tämän 3 osaan, jokaisen laitan pikkusen tätä Singeriä ja sitten 1 tämmönen pakokanava jokaisen. Ja sitten mulla on vielä tämmönen ainesosa. Mä löysin semmosen valuurautaisen padaa, niin siitä sain murskattua tämmösiä. Ja sitten mä oon joskus lukenut, että kun on tämmönen oikein ohut valu, niin näissä on saatettu käyttää sellaista valuurautaa, missä on fosforia. Ja se fosfori tekee sitten rauhasta vieläkin juoksevampaa. Se valuurauta on normaalistikin tosi juokseva. Niin nyt on semmonen arvaus, että jos tässä olisi sitä fosforia, niin sen pitäisi parantaa onnistumismahdollisuuksia. Että se varmasti valluu sinne pieniin väleihin. Niin laitetaan tätä vielä mausteeksi sinne. Sitten mulla on vielä tämmösiä palasia jostakin grillin paistoalustasta. No mä oon varmaan jotakin niin perusvaluurautaa kuin voi olla. Mutta laitetaan näitäkin sinne, niin sitten ei kulu näitä kallisarvoisia aineksia niin paljon. No niin, viimeinen päivä on nyt koittanut. Tuosta katkaistaan. On tämä kyllä niin hieno. Tuntuu melkein pahalta sahata tämä kappaleeksi, kun miettii kuinka vanha tämä on. Mutta romulavalle tää oli nakattu. Eihän näillä mitään rahallista arvoa oo. Mutta onko se tämäkin parempi kuin se romulava? Mä otin hyvän kuvan näistä grafiikosta, niin ehkä tästä voisi teettää jotakin tarroja. Nyt oli lekaa hukassa, niin kokeillaan saisiko tämmöisellä pampulla hajotettua tämä. Paluurauhan heikkous on se, että se on haurasta. Muuten se olisi hyvä melkein joka paikka.
Eli nyt mä huomasin, että tämä pakosarja ei ollutkaan tavallista valuurautaa. Tätä ei oikein tahtonut saada hakkaamalla rikki. Se ei ollut edes kovin haurasta. Ja sitten tuo murtopinta on selvästi eri värinä mitä tässä ompelukoneessa. Ja sitten tähän on myös hitsattu tämmönen joustoliitos, niin silloin tää ei ainakaan voi olla tavallista valuurautaa. Ja sitten mä vähän selvittelin, niin luultavasti tää on sellaista adusoitua valuurautaa, eli lämpökäsiteltyä. Ja tää saattaisi olla ihan hyvä, mutta sitten mä luulen, että todennäköisesti tässä on pikkusen vähemmän hiiltä. Tämmöisessä normivaluuraossahan on joku 4% hiiltä. Ja silloin kun siinä on 4%, niin siinä on kaikista matali sulamispiste. Se on joku 1150 astetta. Mutta tässä adusoidussa valuuraudassa niin tässä on vissiin joku 3% tai 2,5. Niin tällä on korkeampi sulamispiste. Niin en mä nyt laitakaan tätä, kun jostain nostaa sitä sulamispistettä, niin se saattaa silloin epäonnistua se sylinteri. Ei viitti laittaa tässä vaiheessa mitään epävarmuustekijöitä. Mutta mä laitan kumminkin 2 pikkupalasta, niin saadaan vähän sitä suprahenkiä kuitenkin siihen. No niin, ja ompelukoneita tulee 820 grammaa. Yhteensä tarvii 3 kiloa. Ja sitten on tätä grillin paistolevyn palasia. Siinä on 2 kiloa. Ja sitten loput näitä padan palasia. No niin, ja sitten tiivistetään kaikki raot tämmöisellä natriumsilikaatilla, ettei sitä vaan pääse vuotamaan mistään raosta ulos. No se oli sittenkin huono. Laitetaan tää keernaliimo. Paitsi että tämäkin on jähämettynyt. Tää on tämmöstä kumia. Voi hitsiläin. No niin, ja sitten kiinni. Ole hyvä sylinteri. Minä olen sinun tekemiseen nuoruuteni uhrannut, parisuhteen kiristänyt ja yöttömiä öitä valvonut. Olkoon huuhtelukulmat oikeat. Anna minulle se 20 heppoa.
Herra kenraali, olen palannut teidät. Ei herran pieksyt, kyllä tämä on vaan hullua homma. Kyllä tässä vaan rupeaa vapisee. En tiedä, onko se kuumuuden ja jännittämisen yhteisvaikutus. Ei sitä pysty edes kuvailemaan, kuinka kuuma se on. Mulla on hitsimaski päässä ja jos ilman hitsimaskia on tuossa lähellä siinä loppuvaiheessa, niin ei siinä, kyllä siinä naama mustuu. Mutta siellä se on. Onko se tehipytty 2024? Vai vaikuttaako? Mitä jos se ei vaikuta? Pessimisti ei pety. En usko, että onnistuu. Varmasti mureeni ne kernat, kun nyt oli niin vähän sitä epoksia. No niin, ja sitten pidemmittä puheita aukosta. Onko se unelmien täyttymys vai unelmien särkymys? Joo, kasa tuhkaa. Pinnanlaatu ei ole mikään paras. Harmi, tekstistä ei saa oikein selvä. Eikä kyllä oikein logostakaan. No, se on pieni murhe. Siellä ne kanavat on. Joo, toistaiseksi ei näytä olevan mitään vikoja tuolla sisällä. Mutta se mikä epäonnistui on kyllä tää ulkopinta. Tuli aivan hirviän rumaa pinta. Kyllä sitä erottaa, että siinä on ompelukona. Mutta Mannerheimin teksti ei ole kovin hyvä. Mutta kyllä se varmaan viilaamalla saa ihan hyväksi. Ja tässä on nyt tämmöiset muhkurat ja sitten tässä on tää koko ympyrä. Se on sorvaamista varten. Ja sitten nämä muhkurat jäi tähän muuten vaan. Se olisi vaatinut lisää työtä siihen muottiin, jos nämä haluaisi pois. Mutta nämä mä vaan sorvaan pois. Mutta vielä ei voi juhulia. Nyt pitää tehdä semmonen koeporraus tonne sisälle ja katsoa, että onko mitään huokosia tässä yläpinnassa. Ja sitten, että vuotaako vesitilaa mihinkään kanavaan. Sen verran mitä tonne näkee, niin kyllä se näyttää ihan hyvältä tuo vesitila. Tuolla on ihan puhasta. Se vaan juoksee se hiekka pois sieltä. No niin, nyt se olisi alustavasti sorvattu. Ja ei näy huokosia.
Eli pahasti näyttää siltä, että tästä tuli toimiva. Ainut ongelma oli tuolla C-huuhteluseinässä. Se ei ole ihan tasoittunut tuo seinä. Se ei ollut täyttynyt kokonaan, vaikka mä olin tehnyt siihen semmoisen muhkura, minkä olisi pitänyt varmistaa, että se täyttyy. Mutta tää on nyt vielä milli alikoossa, niin tuon pitäisi justiinsa tasoittua, kun mä porraan sen lopulliseen kokkoon. Ja sitten tästä pakoaukosta pitää viilata nämä nurkat. Näihinkin mä jätin semmoset muhkurat, että tää varmasti täyttyy tää seinä. Ja tämän pakokanavan pitäisi olla nyt tosi hyvä. Nyt tämä on avara kuin mikä. Oikeastaan muuten onnistui lähes täydellisesti, mutta tää julkisivu meni kyllä pilalle. Se oli tästä niin hirveän näköinen, että mun piti vähän hiua sitä. Pitää kyllä hioa lisää vielä. Tää on luultavasti johtunut siitä vuokaspreistä, mitä mä laitoin siihen mallikappaleeseen. Koska sitä ei ole joka kohdassa. Ja sitten kun mä tutkin sitä hiekkamuottia, niin mä huomasin, että tuosta tässä oli semmonen murentunut kohta. Se oli imennyt sitä rasvaa siihen hiekkaan ja sitten se on jotenkin reagoinut. Siitä on tullut varmaan hirveästi kaasua ja sitten tässä se kaasu on noussut tätä pintaa pitkin ylös. Tästä näkee, että tässä menee tämmöiset virtausjuovat. Mutta eipä se mitään. Sisäosat on kaikkein tärkeimmät. Toistaiseksi en ole nähnyt missään huokosta. Eli kernaprosessi näyttää toimiva. Pitää vaan muuttaa tuo C-huhteluseinä, että se on viilata siihen vähän enemmän rakua. No niin, eli tässä olikin tämänkertainen sylinterien valmistusjakso. Suosittelen kaikille sylinterien tekemistä itse. Siinä on puuhaa moneksi illaksi. Toivottavasti näillä nyt aletaan lähestyä 20 heppaa. Seuraavassa videossa valetaan Ryti ja Kekkonen ja sitten koneistetaan ne ja ruvetaan asentamaan tuohon moottoriin. Siinä onkin aika paljon työstettävää.